Tämä on sinun merkki lähteä mongolialaisen jurttakylään lammaspaimeneksi. Kaikki lähti liikkeelle, kun sisko löysi sattumalta Airbnbin kautta Mongoliasta jurttakylän, johon pystyisi majoittumaan. Ja niinpä tästä läpäistä puoli vuotta myöhemmin löysimme itsemme 11 tunnin bussimatkalta kohti Mongolian erämaita. Jo bussimatka oli elämys. Tiet muistuttivat paikoitellen lähinnä juuri kynnettyä perunapeltoa ja tämän lisäksi satoi rankasti. Bussimatkaan kuului muun muassa joen ylitys ja bussin valuminen jyrkkää rinnettä alas, kun vauhti ei ihan riittänyt huipulle saakka. Lopulta saavuimme elävänä kuitenkin paikallisen jurttakylään. Isäntäperheeseemme kuului äiti, isä ja tytär. Yhteistä kieltä ei ollut, joten kommunikointi tapahtui Google Translatein ja elekielen avulla. Olimme keskellä ei mitään. Lähin kauppakin oli usean tunnin ajomatkan päässä. En ole koskaan tuntenut olevani niin eristyksessä ja oman onnen nojassa, mitä täällä. Elämä jurttakylässä oli yksinkertaista. Arkeen kuului paljon maatilan hommia, kuten lypsy, lampaiden paimentaminen, eläinten hoito ja juuston tai vodkan valmistaminen. Nämä työt tekivät lähinnä perheen naiset. Miesten rooli näin ulkopuolisten havaintojen perusteella oli lähinnä vierailla naapureiden luona jakkivodkan toivossa. Näin maatilalta kotoisin olevana tilan askareet tuntuivat kotoisilta. Isoin kulttuurisokki oli veden puuttuminen. Ainoa juoma oli kuuma jakin maito eikä myöskään pesuvettä ollut. Miettikääpä, kun lämpimänä päivänä käyt etsimässä ja hakemassa karanneet lampaat kilometrien päästä ylittäen monta vuoden nyppylää. Saavut takaisin kotijurtalle todella janoisena ja siinä se odottaa. Kuuma rasvainen jakin maito. Suoraan jakin utareesta. Just sitä mitä kaipasinkin. Ruoka oli yksinkertaista. Vuohenlihaa ja nuudelia, riisiä tai perunaa. Vihannekset ja hedelmät puuttuivat kokonaan. Yhtenä päivänä meille tarjoltiin oikea juhla-ateria. Tuoreita hevosen sisälmyksiä keitettynä. Maksaa, suolia, elimiä, munuaista ja muita herkkuja. Katsomme siskon kanssa toisiamme pelon sekaisin tunteen, mutta selvisimme tästä rassista yllättävän hyvin. Ja ruokailun jälkeen pistettiin toisillemme isot yläfemmat omassa tellassamme. Pitää vielä esitellä perhevessa. Tällainen kuoppa maassa, johon kyykisteltiin aivan liian pienen näkösuojan sisällä. Vessa sijaitsi sopivasti aivan ajotien vieressä, jolloin paikallisia naapureita pystyi morjestelemaan toimituksen yhteydessä. Näppärää. Kokonaisuudessaan tämä reissu oli yksi iso irtiotto nykymaailmasta hyvin yksinkertaisten asioiden äärelle. Ja vielä isompi irtiotto omasta mukavuusalueesta. Ja vaikka reissussa oli omat haasteensa, sisältyi siihen myös monia positiivisesti unohtumattomia kokemuksia. En ole ikinä nähnyt tähtitaivasta niin selkeänä kuin täällä, ja muutenkin luonto oli aivan uskomattoman upea. Eläinten kanssa oli kiva ja rentouttavaa puuhata, ja keskustelut kulttuurien erosta isäntäperheen kanssa oli tosi mielenkiintoisia. Ja mikä ehdottomasti parasta, paluumatkalla bussissa siskon kanssa jaettu iso kylmä Sprite-pullo. Never forget.